You really gonna go through with this? I'm gonna find. And I'm gonna kill. Every last one of them. Morjesta vaan kaikille! Mikko tässä ja tervetuloa takas Last of Us 2 Remasteredin pariin. Viimeksi me tsekattiin sitä uutta ei-paluuta roguelike-pelimuotoa, ja se on ihan pirun siisti. Mä oon pelannut sitä sen jälkeen aika paljon, mä oon avannut muita hahmoja ja saanut tosi paljon kaikenlaista muuta ekstraa auki siinä. Kun sä alat pelaamaan sitä, niin sulla on auki todella vähän ominaisuuksia siinä pelimuodossa, mutta kun sä voitat tai häviät pelejä, niin sä hiljalleen avaat ihan kokonaan uudenlaisia kierrostyyppejä ja kaikenlaisia pieniä sivuhaasteita sun muita. Se on tosi siisti. Mä saatan tehdä jotain videoita tosta, jos mä vaikka vedän täysiä runeja jollain tietyllä hahmolla, ne tulee olemaan sit sellaisia videoita, että ne ei välttämättä ole ihan tällaisia normaaleja kommentaarivideoita, koska jos sä pelaat sitä vaikeammalla kuin se keskivaikea, niin siinä pitää myöskin vähän sen keskittyä, niin mä en ihan tiedä, että voinko mä kuinka hyvin antaa teille tämmöistä tuttua ja turvallista pullantuoksusta kommenttiraitaa kuin mitä normaalisti, mutta tänään me tsekataan, että mitä nämä kadonneet kentät on. Eli pelaa varhaisia versioita kentistä, jotka leikattiin alkuperäisen The Last of Us Part 2 -pelin kehityksen aikana. Nämä kentät ovat keskeneräisessä alfa-tilassa ja niihin on saatavilla valinnaiden selostus. Mennään nyt ilman selostusta, ihan vaikka voidaan katsoa, että onko näissä tunnelmaa, mikä voidaan kaikessa rauhassa omaksua ja päätellä ehkä itse, että mikä sen kentän pointti on ollut tai vastaava. Luonnollisesti spoilereita pääpeliin, mä oon varmasti kirjoittanut se jo tähän aikaisemminkin, mutta haluan vielä mainita, että tässä ihan varmasti tulee olemaan tavalla tai toisella spoilereita. Meillä on kolme kenttää. Jacksonin juhlat. Ellie osallistuu hermoilleen juhlin Jacksonissa. Tämä kenttä on keskeneräisessä alfa-tilassa samassa kuin silloin, kun se alun perin leikattiin pelistä. Tämä kenttä ei sisällä puhuttua dialogia. Tekstityssä näkyvät ainoastaan väliaikaistekstit. Mielenkiintoista. Halutaanko me... ei oteta kommenttiraitaa nyt päälle. Katsotaan, mitä me saadaan tästä irti ilman sitä. Halutaan kenttä Neil Druckmannin johdantovideolla. No tsekataan, mitä se sanoo. Mä oon itse tosi perso leikatulle sisällölle peleissä. Esimerkiksi Half-Life 2 beta, Manhunt beta, leikattu sisältö GTA-peleissä sun muissa. Se aina kiehtoo tosi paljon, koska... Okei, oliks se siinä? The reason we added this section is there are a few sequences and we picked the three of the best ones that we cut from the game. You know, often we build a game that's much bigger than what ends up being the final product. There are months away from being finished, but we wanted to give you an insight of what it's like when we built a game, because often we have this whole thing constructed and it doesn't have final art or audio or dialogue. And here you get to see the building blocks of what it's like when we first string a bunch of these levels together. This is the intro to the first deleted level, and this one is the roughest of the three. Ahaa, se on kaikesta karuimmassa kunnossa. Jackson operates. So this is the festival where Ellie ultimately kisses Dina. This sequence would have come very late in the game as a flashback sequence while you're in the farm with Dina. And we wanted to show what is the rest of Jackson doing. And wanted to put on the stick, make it interactive. So you could see when you're outside, there are all these almost like carnival games that you can play. You could mix drinks, you could play with these kids that are playing a sort of clicker. Drinkkien sekoittelua. Mä aina dikkaan, kun pelit tekee ton, että sä pääset miksaamaan drinkin. Oli se kuin pien juttu tahansa. Mä aina dikkaan sit. Se on joku semmonen pikku juttu. Niissä on aina tunnelma, etenkin jos se on illalla just se, jos ei rento baaritunnelma ja muu. It just slowed things too much as we're barreling towards the end of the story at this point. So again, reminder, rough, missing audio, missing animation, missing gameplay tweaks, missing dialogue, but pretty representative of what it would have been. So enjoy. Joo, aina kun tämmöistä beta-sisältöä katsoo. Oh shit. Okei, kuten huomaatte, se on aika karun näköistä.
Esimerkiksi just se Half-Life 2 beta, mistä puhuin aikaisemmin, niin se peli on aivan tajuttoman niinku raaka, eli siis niinku epävalmis, siis todella, todella epävalmis. Ja se on just se kiva, kun sä katsot jotain beta-sisältöä jostain pelistä, just vaikka jotain vanhoja leikattuja tehtäviä jostain GTA:sta tai leikattu kenttä Dishonoredista tai muuta, niin sä voit antaa sun mielikuvituksen vähän sen täyttä, että okei, millainen tää olisi voinut olla. Ja myöskin se, että jos se on peli, mikä on sulle tosi rakas, niin kuin esimerkiksi Half-Life mulle, niin se, että näkee jotakin, mikä olisi pitänyt olla pelissä, niin se vaan kiehtoo ihan hirveän paljon. Joskus myöskin ajattelee, että no miksi tämä ei lisätty? Mutta hyvin usein siihen, että minkä takia jotakin leikattua ei ole sisällytetty peliin, niin se syy on hyvä. Niin kuin Neil Druckmannkin tuossa just selitti, niin se hidasti peliä liikaa tai vastaavaa. Ne syyt yleensä on painavia. Mutta joskus sitten esim. Half-Life 2 tapa. Mä tykkään käyttää Half-Life 2 esimerkkinä siksi, koska Half-Life 2 beta-kulttuuri on siis aivan omaa luokkaansa, kun vertaa johonkin muihin peleihin. Se oli ihan kuin eri peli, niin sitä on siksi tosi mielenkiintoinen katsella. Mutta tästä päästään sitten siihen, kun usein E3-osissa tai kun E3 vielä oli juttu, ja ylipäätänsä peli, tämmöiset showt, mitkä näyttää pelejä, kun on tulossa, niissä lukee yleensä se, pre-alpha fotake jossakin oikeassa alakulmassa. Ja se on aina, se on hevon vitun paskaa. Se on ihan vitun kouppia, kun ne selittää sen, että joo, kattokaa tätä matskua. Tämä peli on vasta pre-alphassa, että jos tässä näkyy jotakin vituillaan, niin se paranee ihan varmasti niin kuin loppupeliin nähden. Vaikka joo, se peli itse voi ehkä olla pre-alphassa, mutta se kyseinen fotake, mitä ne siinä näyttää, on hiottu sitä demonstraatiota varten. Se itse pääpeli hyvin harvoin tulee oikeasti näyttämään mitenkään erilaiselta. Jos ne näyttää esimerkiksi Call of Dutyä tai Battlefieldia ja ne sanoo, että hei, tää on pre-alpha-fotake, niin paskan marjat, se peli tulee näyttämään tismalleen samalta, kun se julkaistaan. Niin se on vaan sellainen, ne yrittää niinku, että ne voi välttää mahdollista kritiikkiä, mikä siitä tulisi. Jos joku huomaa, että joku on pielessä siinä tai ei tykkää jostakin aspektista, vaan kiva. Päästiin vähän heittelen. Niin kuin, tältä näyttää pre-alpha. Tämä on pre-alpha-fotake. Niin kuin, kattokaa nyt, miltä tämä näyttää. Mutta se totuus kanssa on se, että jos sä näyttäisit oikeeta pre-alpha-fotakea pelaajille, niin kuin yleisesti gamereille netissä, niin ne ei käsitä sitä. Ne ei niin kuin ymmärrä, että wow, kato, tämä peli on ihan paskan näkö, mitä vittu, hei! Okei, mitäs, piirräksä mun kasvoihin jotain? Piirrä kissa. Ani Elli oli tässä vaiheessa saamassa tatuointia. Tai saamassa, siis sille oltiin tekemässä sitä. Kato nyt! Ei se edes piirtänyt sen naamaa mitään! Mitä vittu, tää peli on ihan paska! Viimeisimmillään se tatuointi näyttäisi olevan. Jos tää nyt on se player-modeli, mikä oli tarkoitus olla. Mä oon tätä käyttänyt nimittäin siinä. Hetkinen, mitä? Ah, nää lapset leikkii näitä tartunnan saaneita. Niin kato, ne on selvästikin vaan kopioinut niinku klikkerin animaatiot lapsille. Haista paskaa, Ellie. Wow. Okei, nyt mä mutaan sua polveen ja tallota. Ei ku, sori, joo ei. Aa, sä oisit voinut niinku leikkiä klikkeriä. Ja sitten sä... Oh, okei. Okay. Oho. No niin, siitä mentiin kätevästi vaan pöydän läpi. Niin, oota, sori, anteeksi, mun ajatuksen juoksu äsken katkaisti. Totta kai haluan myöskin keskittyä, mitä itse pelissä tapahtuu, mutta... Jos sä näytät tällaista fotakea pelaajille jossakin oikeassa showssa näyttäisit, eihän tää ole siis hyvä asia näyttää, missä sä haluat niinku oikeasti myydä sun peliäs. Joo, en meinaa sitä, että tämmöstä materiaalia pitäisi näyttää jossain isossa pelitapahtumassa, mutta... Iso valtaosa pelaajista ei nykyään ymmärrä yhtään mitään, niin kuin, varmaankin muuten johtuen juurikin tästä esim. Battlefieldistä ja Codista, missä aikaisemmin puhuin. Että kun sä näytät oikeeta pre-alpha-fotakea, niin pelaajat luulee, että se on se peli, tämmönen se tulee olemaan. Koska kun vähän aikaa sitten tapahtui se... Ai hito, tämmönen on kyllä just mun juttu. Pääsis chillaamaan tälle nuotion ympärille. Se tapahtui se Insomniac-liikki, missä näkyy muun muassa liikattiin kehitys niinku pelimateriaalia tulevasta Wolverine-pelistä.
Ja mä tsekkasin, mä löysin, mä oon nähnyt, että miltä se näytti. Ja siis joo, siis sehän näyttää ihan kamalalle, siis se on tosi tosi jänkkiä. Niin saman tien mä näin sitten kommentteja, missä... Pitääks mun jonottaa tässä vai... Okei, saaks mä vaan tulla suoraan näyttää, miten vahva mä oon. Näytäs tää. Mä oon toi lähtee toi kello taivaalle tot. Aloita heilautus painamalla 4 ja paina sitä 4 uudestaan, kun palkki lähestyy huippuun. Noni. Kato nyt, me ollaan badass. Se on verrattavissa hyvin paljon tähän, miltä tää nyt näyttää. Siis Wolverinen animaatiot on tosi jank, valotus on outoa, se kenttä on tosi semmonen simppeli ja muuta. Niin mä silti näin kommentteja, missä jotkut sanoivat, että ai tämmönenkö siitä tulee? Kattokaa, ne kopioi Spider-Manin animaatioita siinä. Wow, Insomniac fucking fell off. Mutta kun se on nimenomaan sitä oikeaa pre-alpha fotakea, kun se peli ei ole edes toimivassa tilassa vielä. Okei, mitä me... Olutta. Tämä on siis vaan hurmaavaa, kun tietää, että tämä on sellainen, mitä ne on kehittäessään tehnyt siellä, kun peleistä luodaan tällaisia pätkiä, jotta pystytään sitten keskustelemaan ja niinku katsomaan, että okei, mikä toimii, halutaanko me, että alue on tämän muotoinen, halutaanko me, että siellä tapahtuu tällaista, että saadaan se semmoinen yleinen kuva, ja sitä sitten hiotaan. Ethän sä esimerkiksi niinku puun veistä ja sanat sille puupalikan, ei se saman tien tee siitä vaikka karhun muotosta, että se vaan lyö sen heti siihen oikeaan muotoonsa. Se ensin, se hioo sitä, se lyö paloja pois siitä, se pyöristyy ja lopulta se muoto tulee sieltä esille. Niin pelin kehityksessä on tismalleen sama juttu. Jossakin vaiheessa se peli näyttää tältä. Mutta niinku... Oh, kato, Tommy. Moro. Ja miten, tuleeko se kännissä rähisemään? Mutta tahditus on just yksi hyvin yleinen syy. Ah, okei, se oli siinä. Hyvin yleinen syy siihen, minkä takia joku kohta lyhennetään tai leikataan kokonaan pois, on nimenomaan tahditus. Ja tämä kohta, kun se tulee pääpelissä, missä tulee tämä flashback tänne tähän kyseiseen yöhön, niin ei sen ehdottomasti olisi tarvinnut olla yhtään sen pidempi kuin mikä se on jo siinä pelissä. Joskus pelin kehittäjät joutuu leikkaamaan siis oikeasti hyviä ideoita pois, jos niitä vaan ei saada toimimaan. Taas käyttäen Half-Life 2 esimerkkinä, niin Half-Life 2 oli alun perin tulossa tämmönen vihollinen kuin Hydra. Se on ihan sairaan siistin näköinen otus. Se näkyy yhdessä gameplay-demossa, ja sit siitä oli concept artia sun muuta, mutta ne ei vaan saanut sitä pelattavuutta toimimaan millään tavalla. Niin se leikattiin lopulta pois. Ja se oli kuulemma aika kipeä prosessi sille henkilölle, kuka sen Hydran oli koodannut siihen peliin. Mutta jos joku ei toimi, niin se ei toimi. Okei, Seattlen viemärit. Tää selvästikin sijoittuu siihen kohtaan, kun no, siellä Seattlessa pudotaan veteen, ja sä syöksyt sinne syvyyksiin, missä sä hengaat sitten hetken aikaa. Siellä muun muassa tulee näitä, muistaakseni siellä tulee stalkereita, ja siellä myöskin on niitä tartunansaaneita, ketkä on niinku juuttunut seinää, ja ne sitten jumpscareaa sut. Toi johdantovideo oli hyvä, se antaa tosi hyvän tiivistelmän tosta. Mä varmaan pelaan nää itekseni sitä tämän kehittäjän kommenttiraidalla jossain vaiheessa, mä haluan kuulla totta kai lisää infoa. Siellä voi tulla paljon mielenkiintoisia yksityiskohtia niinku poistetuista pelimekaniikoista tai vastaavaa. Onkohan tää ihan myöskin kohta, missä on taistelua, vai onko tääkin enemmänkin tämmönen joku fiilistelykohta? In this second deleted level, which is an extended sequence of the sewers in Seattle, this comes on the heels of where Ellie goes into a building and she survives an attack by stalkers and gets thrown out the window. Joo, arvelinkin, että se tulee tämän jälkeen. By the current, and then we cut the section that used to be there in the final game. Now you will get to play it. So this was a way to get a bit more interesting puzzles, interesting traversal, figure out how Ellie can navigate the sewers with the fighting current. Ultimately, with a lot of these levels and these sequences, the reason why we cut them were for pacing purposes. Niin kuin sanoin äsken, melkein aina se rytmitys on se syy. That part of it will feel finished, parts of it will feel like assets are missing as far as audio animation won't be final, but it's a glimpse into what a game looks like when it's months away from finishing. Enjoy.
Tosi hyvä, että ne tuodaan tälleen mukaan. Hyvin harva peli tekee tätä. Ah, okei, okay, mulla on käytössä toi... Joo, mä oon aktivoinut tän puvun käyttöön. Niin siksi se taisi olla siinä äskeisessäkin kohta. Onneksi mulla ei ole sitä astronauttipukua. No perkele! Okei, joo, kato. Tosiaan, tää kohta skipataan kokonaan siinä pääpelissä. Niinku tämä tarkalleen. Mennäks me tästä ylös? Okei. Jep. Viemärikenttä. Joo, tietenkin se on niinku en edes meemeille, mutta viemärikentät hyvin oho. Okei, no sinne ei ole menemistä. Viemärikentät harvoin on semmosia niinku oikeesti hyviä peleissä. No, niinku Resident Evil 2 remakekin, siinä on melkein liian pitkä se viemäriosuus. Se on just sopiva. Ja eihän viemärikentät niinku automaattisesti aina tarkoita, että okei, no niin, viemärikenttä yhtä kuin paskaa, mutta mulle ei tule niin hirveän paljon mieleen pelejä, missä viemärikentät olisi niinku lähellekään ainakaan parhaita kenttiä pelissä. Ne on yleensä justiinsa tosi sokkeloisia, pimeitä. Se tuppaa näyttämään vähän samalta, mutta jos niissä ollaan vaan kekseliäitä sen kentän geometrian mukaan, ja sinne jotakin mielenkiintoisia mekaniikkoja saadaan aikaiseksi, niin ne voi ehdottomasti toimia silloin. Esimerkiksi, no, Ape Escape 1:n viemärikenttä ei ole kovin paha. Se on älyttömän lyhyt, ja siellä on yksi semmonen niinku mielenkiintoinen iso huone, mikä niinku ehkä tekee sitä jotenkin mieleenpainuvan, mutta se ei ehdi käymään mitenkään tylsäksi. Mutta sitten on pelejä, kuten esim. Vampire the Masquerade Bloodlines, missä se viemärikenttä on vaan siis ihan perseestä. Se ympäristö ei ole millään tavalla mielenkiintoinen, plus siellä on vielä tosi paskoja vihollisia. Että ei sitä ihan turhaan meemata, että yleensä että viemärikentät on paskimpia kenttiä peleissä. Ne vaan yleensä tuppaa olemaan aika tylsiä. Okei, eli pitääkö meidän kenties pyöritellä näitä vipuja täällä? Säätää tuota virtausta jotenkin? Ei, mutta mä voin mennä tonne. Get me the hell out of here. Joo, ja äkkiä, täällä haisee. Oho. Noni, toimii. Nyt voi itseasiassa harmittaa, että näitä on vaan 3. Olisi oikeasti kiva nähdä sellaisia... Niin kuin ihan oikeasti prototyyppikenttiä, vaan prototyyppikentät on yleensä sellaisia, että niistä ihan huolella voi puuttuu siis tekstuureja. Half-Life 2 beta oli ihan täynnä niitä, kun se kenttä on vasta oikeasti siinä ihan alkuluomisvaiheessa. No tää on vähän ahasta kyllä, joo. Varmaan tarkoitti sitä. Tosta kun olisi tullut joku käsi vielä, niin olisi ollut vimosen päälle. Tästä tulee mieleen Heavy Rain. Kuka muistaa? Siinä vaiheessa, kun justiinsa luodaan kenttää ja sä mietit sitä kentän rakennusta, että okei, mä haluan, että nyt tulee iso halli, niin yleensä se iso halli ihan ensimmäisenä se on kirjaimellisesti vain yksi iso kuution muotoinen huone. Ja sä hiljalleen alat lisäämään niitä yksityiskohtia sinne. Se on hauska joskus nähdä jotain timelapseja, kun luodaan jotain kenttää tai ympäristöä johonkin peliin, että se alkaa sellaisesta äärimmäisen yksinkertaisesta geometriasta ja lopulta ne detailit hiljalleen sinne tulee. Vähän niin kuin se veistoesimerkki, mitä aikaisemmin sanoin. Tää nyt on selvästikin pidemmällä kuin siinä, että nyt tää on jo tässä viilausvaiheessa. Ois tosi paska paikka kuolla. Mulla ei erityisemmin ole mitään ahtaan paikan kammoa, mutta kyllä kieltämättä itse alkaa tosi nopeasti ahistamaan se, jos käsien ja jalkojen liikkumista rajoitetaan. Se ei tunnu yhtään kivalta, se on ihan hirveetä.
Just jos on se, että mä haluaisin nyt levittää mun kädet, mutta sitten tuleekin seinät vastaan. Niin se fiilis, se vaatii heti sellaista niinku keräilyä, että okei, no niin, ei paniikkia, rauhoitu taas nyt. Oh, sieniä, kiva. Onneksi ollaan immuuneja ja sille. Onks tossa jonkun naama? Oh shit. Okei. Okay. Älä, no. Mitä? Siinä kuin Joel. Okei, okay, oliko jossakin vaiheessa siis tässä pelissä ideana, että Ellie näkisi niinku... Pääpelissähän Ellie näkee kyllä painajaisia, mutta se ei näe tollasia halluja. Huh. Inhottava. Okei, okay, tää alkaa muistuttaa jo... Joo, tää kohta on jo pääpelissä. Kyllä, me mennään ton putken päältä tonne ja... Bada bing, bada boom, homma siinä. Ehkä. Siellä ei oo mitään. Tonne. Toikin kohta oli siis ideoiltaan ihan siisti. Mutta... No, siis totta kai se on kiva nähdä nyt tälleen, kun hei, se me nähdään se ihan... Anteeksi. Me nähdään se ihan ensimmäistä kertaa. Se on jotain uutta, jotakin mitä ei ole koettu ennen. Mäkin olen mennyt tämän pelin läpi 3 vai 4 kertaa. Niin heti kun näkee jotain tuollaista uutta, niin ei vittu, tää on tosi siistiä. Mutta kuinka siisti toi on sitten niin kuin sillä 3. pelikerralla? Se saattaa just se tahtiongelma tulee esille siinä. Että sulla on yksi tommonen segmentti, mikä ei oikeastaan tee mitään. Siis sillä ei ole... Niinku mitään semmoista kunnon funktio olla siellä. Olla muuta kuin joku tommonen pien tunnelmantuoja. Niin... Tietenkin sulla ei tarvitse olla jokainen osa kenttää. Ei tarvitse olla täynnä niinku hyötyä tai oikeaa funktiota. Mutta jonkin verran pitää kuitenkin karsia, että sitä tyhjää tilaa ei ole liikaa. Ja siis sen huomasi nyt heti tossa, että se oli enemmänkin tommonen tunnelmaa tuova pätkä. Kun mitään muuta. Ja no, joo, kun nyt miettii, niin toi viemäriosuus siinä pääpelissä ei se oo kyllä kovin pitkä. Mutta en mä kyllä muista miettineen, että se olisi välttämättä tarvinnut olla myöskään pitempi. Sama juttu, mitä sanoin tuossa Jacksonin juhlista. Mutta tää jahti, tää ei soita kelloja, että mihin tää oikein sijoittuu. Mountain General Store. Tää saattais olla lähellä Jacksonia? Ehkä? Koska tää ei... Mä en yhtään keksi, minne tää oikein voisi sijoittua, koska tässä... Mutta tässä myöskään ei oo talvi. No, katsotaas mitä se sanoo. The Hunt. Käykö se vaan metsällä? For this third and final deleted level, what we call the boar hunt sequence, this was a sequence pretty late in the game. Ah, onko se flashback? Right after the whole Seattle Abbey sequence where Abby spares Ellie. And then we wanted to come back into Ellie's story, but keep it a bit mysterious of how much time has passed, where is Ellie now. So we're coming in on Ellie and she's following a trail of blood. And we wanted to mirror in a way the deer hunt sequence from the first game, but this time do it with a boar. And there's something with Ellie that now she can't let go of this violence. She's pursuing it even against this innocent animal. This was another opportunity to show how the violence that Ellie has experienced, the violence that she witnessed being inflicted onto Joel, is still sticking with her. And she's still experiencing these PTSD moments. This was a sequence that was pretty far along and was cut pretty late in production. Parts of it are still really rough, but the gameplay, the building blocks were all there. I think you'll have fun to see, like, again, a rough, unfinished sequence
of that you can play. You can see all the way to the end, and including a cinematic that we end up cutting. Okay. The remnants ihan of kunnon välinäyttö. Ended up being mentioned in Ellie's journal. So this part of the story that we developed still made its way into the game as kind of optional stuff that you could read about, but here you get to experience. Toi on kanssa siistiä, mitenkä joskus peleissä leikattu idea voidaan silti jotenkin sisällyttää takaisin, että se ei ole täysin turha. Mutta nyt teki just heti tuli mieleen toi, että jos tämä kohtaus tulee sen teatterikohtauksen jälkeen yhtäkkiä, sä voit olla ihan sekaisin, että mitä vittua kävi. Niin sama kuin siinä pääpelin lopussa, kun se teatterikohtaus on ohi, ja mäkin muistan, mä olin niin huojentunut siitä, että Dina ja Ellie molemmat on elossa, niin se, mä äsken puhuin siitä, että Ellie hän ei koe hallusinaatioita pääpelin aikana. Mun mielestä niitä ei tapahdu, se näkee unia kyllä, mutta siinä lopussa, kun se on siellä vajassa ja se pikkuinen karitsa kaataa sen jonkun jutun, se tulee se kova kolahdus, niin silloinhan Ellie tulee kohtaus. Se on, ei se nyt ehkä hallusinaatio ole, mutta tai se, no, on se onhan se tavallaan, sehän kokee olevansa taas siellä kellarissa, ne muistot tulee sen mieleen. Siinä asiassa ne käytti sitä hyvin, koska välittömästi kun se tapahtuu siinä ja se säikäyttää sut se ikävä muisto, niin sä jo älyät, että ei hitto, että näin se kaikki vaikutti Ellie, sillä on PTSD siitä asiasta. Niin ehkä sitä ei tarvitse kertoa näin pitkällä tavalla. Sulle annettiin sen sijaan sellainen suora niinku rauhoittava kohtaus sen kaiken kamalan jälkeen, mitä sä just koit, että sä hengaat sen, oliko se JJ, taisi olla sen nimi, se vauva, hengaat siellä maatilalla ja muuta. Se on tosi, siis se on tosi sekava kohtaus kanssa sillä, että mitä kävi, mutta osittain tosi se rauhoittava, kun sä tiedät, että nämä on kaikki elossa, täällä nämä on. Ja sit kun sä vaan saat sen idean päähän, sä saat siitä yhtäkkisestä flashbackista Joelin kuolemaan, niin sä saat heti sen idean, että näin tässä kävi, ja yhtäkkiä niinku, sä et ehkä olekaan niin sekasin enää, että mitä en mä tiedä, mä koetan niinku se ei ne sun sekavat se sekava fiilis, mikä sun saattoi olla, että mitä mun nyt pitäisi tuntea, se lakkaa olemasta sekava, koska sä heti älyät, että aivan, että eihän tässä ollakaan päästy mistään yli. Se ei ole kaikki jäänyt taakse, vaan se vaivaa vieläkin. Mikä samalla antaa sitten sen niin kuin selityksen sille, että minkä takia Ellie lähtee sinne Santa Barbara. Santa Barbara, eikö se ole? Joo, ehkä. Ja ei mun tullut mieleenkään, että ne olisi tänne sijoittanut tällaisen ihan pitkän seikkailukohtauksen. Tämä villisian jahtaminenhan kyllä myöskin toteutettiin siinä museokohtaamisessaan. Tai se museoflashback, missä Ellie ja Joel käy siellä museossa. Siinähän on villisika. Tonne vai? Tonne sisään. En kyllä tiedä. Mun mielestä tämä sama kivääri. Eikö tämä muuten Dinan kivääri? Taitaa olla. Tämä sama kivääri taitaa olla Ellien olkapäällä, kun se sedää jänistä raahaa sinne himaan. Eli ne silti säilytti tämän idean, että Ellie käy metsällä. Se on siinä pääpelissä. Ja siellä on se pesee verta käsistään siinä lammikossa ja on silleen, että goddamn, verta. Mutta sen veren mahdollinen symboliikka ei ehkä siinä kohtaa aukea. on joo, kieltämättä vähän karut animaatiot, mutta antaa just ideaa kohtaan. Tosta sitä lähdetään viilaamaan, tosta sitä lähdetään kiillottamaan. Ja nyt, okei. Ja nyt koska Ellie on tällaisessa stressaavassa tilanteessa, missä se jahtaa jotain, niin nyt se tulee takaisin. Se tulee takaisin ne kaikki fiilikset. Se jahtaaminen. Verenhimo. Se saa hetkeksi aikaa jotain muuta ajateltavaa. Se ajattelu on se, että hän nappaa kiinni. Se tappaa. Et pääse karkuun. Se pystyy työntämään silloin kaikki ne muut fiilikset pois, mitä se pääpelinkin aikana tekee.
Okei, toikin itse asiassa muuten olisi toiminut. Wow. Joo. Selvästi toi sian jahtaminen sovellettiin siihen museojuttuun. Mutta toi oli kanssi, toi olisi ollut ehkä ihan siisti. Toi oli aika karmiva tossa, mitenkä se Joel vilahti tossa. Tosin se tässä tämmöisessä leikatussa sisällössä usein myöskin, ne tuppaa olemaan kriipimpiä kuin jotkut, omalla tavallaan kriipimpiä kuin joku normaali tavara jossakin, niin kuin pelin viimeisessä versiossa. Se mitenkä kun hahmot saattaa liikkua, niin kuin ne animaatiot saattaa olla niin kuin jäykkiä tai outoja, se, että ääniä puuttuu, asiat on, ne näyttää jokseenkin normaalilta, mutta ne ei ole normaaleja. Niin se luo sen, mä en tiedä, onko se Uncanny Valley-efekti oikea siihen. Mut jos sä pelaat peliä, mikä on kesken, ja ne hahmot vaan seisoo ympärinsä ja ei tee mitään, ja homma ei toimi niin kuin kuuluu, se on joskus tosi ahistavaa. Ja se itse asiassa tuli tossa lopussa, kun toi Ellie tuijotti sikaa, ja kun se ei ollut animoitu niin yksityiskohtaisesti, ja sitten toi yhtäkkinen tosi tökerön näköinen still image Joelista vaan ilmestyi. Se oli tosi karmiva. Hyi olkoon. Okei, no nämä olikin paljon nopeampia juttuja kuin mitä mä odotin. Niistä tosiaan on noi kommenttiraidat saatavilla. No, me nyt mentiin nää tälle. Ehkä, jos mä olisin tiennyt, että ne on näin älyttömän lyhyet, niin ehkä mä olisin ottanut ne sitten käyttöön, mutta tässä nyt oli ainakin omat reaktiot ja ajatukset näihin saman tien. Toivottavasti ymmärsitte mun cut content rämpläämisestä jotakin. Sellainen nettisivu kuin Cutting Room Floor on tosi hyvä, jos teitä kiinnostaa koskaan lukea niin kuin pelien leikatusta sisällöstä mitään. Siellä muun muassa löytyy esim. GTA löytyy. Mun mielestä kaikki GTA:t löytyy sieltä, ainakin nämä 3D-ajan GTA:t. Se sivusto siellä on niin kuin katalogi peleillä, että mitä niistä on leikattu pois, mitä tiedostoista on löydetty, onko jotakin pystytty palauttamaan peliin. Ja mä rikkaan tällaisesta ihan siis sikana. Mä en tarkalleen tiedä, mikä siinä just on, mutta se on kiehtovaa vaan päästä näkemään tai tietämään jostakin, jota ei ollut tarkoitus olla, tai jota ei olisi tarkoitus näkyä. Ja sitten sä voit muodostaa päässä sen loput, että se olisi ollut tällaista ja tällaista ja tällaista. Tietenkin joskus jossakin peleissä porukka myöskin saattaa ottaa leikatun sisällön sitten niinku kanonina, elikkä hitto vie, mulla mä tiedän, että oli joku peli, suosittu peli, missä leikatussa, Dark Soulsit muuten, joo, Souls-sarja on yksi aivan loistava, niinku jos alatte oikeasti tutkimaan leikattua sisältöä, niin muun muassa Dark Souls 2, se Gutter-alue, millainen se joskus oli, holy shit, siis siinä on oikeasti syvä deep rabbit hole. Ja esim. Bloodborne leikattua sisältöä pystyy pelaamaan PlayStation 4:lla, jos sä tiedät, mitä sä teet. Sun ei tarvitse tehdä mitään laitonta, mutta jotkut tyypit oli onnistunut luomaan challenge dungeoneita siinä, missä on bosseja, mitä ei normaalisti näe. Ne on super spooky, koska ne ei toimi niin kuin pitäisi, ja kun sä meet pelaamaan sinne, niin se tuntuu vaan super oudolta, mutta se on niin älyttömän mielenkiintoista. Mutta joskus tämän leikatussa sisällössä niin porukka ottaa, että hei katso, tämä leikattu sisältö vahvistaa tämän. Niin se tarkoittaa, että Loressa tapahtui asia X ja Y. Mutta jos se on leikattua, niin se on leikattua. Se ei ole piilotettu, että hei, selvitä tämä, niin saat tietää oikean tarinan, vaan se leikattiin pois. Se ei ole tarkoitus näkyä, sitä viestiä ei ole tarkoitus kertoa. Okei, hitto vielä alkaa tuntua kurkus. Anyway, tämä oli vähän erikoisempi video. Tosiaan toivottavasti nautitte, toivottavasti tajusitte edes jotakin tästä, mitä mä selitin. Ja jos teillä on mielessä mitään niin kuin lisättävää justiinsa siihen, että mitä mieltä te olette leikatusta sisällöstä pelien alfatiloista, onko teillä jotain pelejä, minkä leikatusta sisällöstä te tykkäätte tosi paljon, kertokaa ihmeessä. Ja jutellaan kommenteissa lisää. Mulla varmasti tulee paljon mieleen kaikkea sitten, kun mä tyyliin renderoin ja julkaisen tämän. Mutta eipä mulla oikeastaan muuta. Tosiaan Star Warsia jatketaan. Kohta puoliperhana julkaistaan Final Fantasykin, voi saatana.
mun pitää pelaa se kontrolli läpi, niin päästään pelaa Alan Wakea vielä joskus. Ja mä varmaan teen niin, että mä pelaan tota ei-paluuta-pelitilaa ja nauhoittelen mun runeja siinä. Jos mä saan joskus jonkun hyvän runin, missä mä pääsen läpi jollain hahmolla, niin mä saatan sitten tehdä siitä videon. Kertokaa, mitä mieltä olette kommenteissa. Kiitos paljon ja morjes!